tapahtui edellisessä jaksossa. Sankarimme päätyi paha aavistamatta Porin levykauppaan. Terve! Aprikoituaan aikansa hänelle tuputettiin ilmainen näyte ehtaa rock'n'rollia. Ihan uunituore levy ja saako tuo pirun musiikki hänet kurimukseensa vai pääseekö hän luiskahtamaan turvaan Luciferin liukkaista vanttuista? Moro taas. No, mitä tykkäsit levystä? Ei sul lisää olisi. Jättäkki. Oo, sitä. Paljon laitetaan? No niin, kaverilla kans. Näin siinä sitten kävi. Kun käy tukkanuottaselle itsensä Beelzebubin kanssa, voi menettää koko sielun. Jet Blackin debyyttilevy saatavilla Porin levykaupasta. Hae omasi nyt.